Terve Henrik. Terve, terve, terve. Minä olen Svullo. Minä olen niin iloinen tänään. Mä olen saanut uusi kylpytynnyri eilen. Ja se toimii niin hyvää. Ja se on valmistettu Made in Finland. Valmistettu tämän Korsnäs. Spa Dealers. Ja tonne kaveri mies kun Uulesteen. Mä olen niin tyytyväinen. Ja sitten mamma sanoi eilen, että nyt pitäisi löytyä tämmönen ainetta. Kun mä oon saunan jälkeen ja tynnyrin jälkeen mä oon käyttänyt tämmönen oliiviöljy. Että täytyy muuttaa. Sitten mamma on sanonut, että täytyy käyttää tämmönen merkki kuin Jurlikkue. Ja se on niin kuin hyvä tuoksuus ja ihan. Minulle on niin hyvä. Onko sulla hyvä olo? Hyvä olo? Oi mamma. Missä on olutta? Taskussa. Taskussa. Kyllä. Mä sanoin niin kuin hyvä. Ja tonne Jurlikki, se on tonne, mitä se oli? Mamma, mitä se oli? Mitä oli heidän osoitte? Mitä se oli? Emmenbrans. Oliko se Emmenbrans? Kyllä. Ja just näin. Ja sitten se oli tonne, mitä henkilön nimi oli? Se tonne Maria Norman. Hei kuule, nyt mä haluan tulla myöskin tonne tynnyriin. Paljonkin. Nyt mä ja sanon hyvä sunnuntain päivä ja joo, jatkoa. hei.